Moikka kaikille ja tätä Sportvinnun TV:ltä ja tuossa nyt tämän Jokereilla nyt oli tuossa niin 7. jotenkin nyt 7.12. pelattiin sitten tuossa niin peli tuolla Moskovassa ja se oli aika tiukka peli, se oli Spartakki vastaan 3-2. Otetaan tuon alkuun vähän valokuvia vähän ottelusta. Te väiteni. Nyt on varmasti vähän intensiivinen ottelu. Tilanteet on sitten riittämään, että pystynyt totta näkemään, mutta tässä on kuvien perusteella nyt ja vähän analysoidaan. Joo, se oli aika tasainen peli. Mennään itse siihen otteluun sitten, niin siihen otteluraporttiin. Spartat Moskovaa vastaan siinä. Joo, Spartat oli 3-2 parempi. Tiukka ottelu. Spartakni pisti jatkoajalla voittoon. Turha jäädä märehtimään tulosta. No, sanoi poistosta. Jokerit pelasi huolimattomasti ensimmäisessä erässä, mutta vei peliä kahdessa viimeisessä Spartat Moskovaa vastaan. Tuloksena oli 2-3 jatkoaikatappio, johon suurin syy oli hukatuissa maalipaikoissa. Aivan. Jos maalipaikkoja pystyy hyödyntämään, niin toinen käyttää ne sitten hyväksi. Hyvin pienilläkin voi tulla sitten tämmönen. Ja avauserä oli pelillisesti varsin tasainen, mutta laukauksia Jokerit ei tahtonut saada kohti Julius millään Ilveellä. 3 peliä putkeen hävinnyt kotijoukkue sen sijaan pommitti 3 kalnistisia kohti aina pienenkin mahdollisuuden saadessaan. Spartat otti johdon, mutta aivan erän lopussa Jokerit tuli rinnalle. Jesse Joensuu punnersi loistavasti hyökkäyspäässä ja loi itselleen paikan, josta syntyi Romuluisen laiturin kauden 9. osuma. Sen myötä tauolle mentiin lukemin 1-1. Tasainen tilanne tuossa vaiheessa. Kahdessa viimeisessä erässä Jokerit oli hallitsevampi osapuoli. Spartat meni toisessa alussa pikamaalilla johtoon, mutta yhtä nopeasti vieraat tulivat tulivat tasoihin. Veli-Matti Savinainen kauden 8. maali tasoitti puntin vielä erän ensimmäinen minuutin aikana. Tämän jälkeen Hudasekin ohi ei kiekkoa enää saatu hyvistä paikoistaan. Huolimatta Henrik Haapala yritys pysähtyi maali viivalle. Slovakialla
pysähtyi maaliviivalle. Slova kivahti mailaan Niklas Jensen tuhri läpiajon aivan kolmannen erän lopussa. Jonathan Pudas oli niitä ratkaisu, mutta jälleen Hudakserk ehti tielle. Jokerit jäi manailemaan hukattuja paikkoja ja jatkoajalla Spartak onnistui. Ensimmäisestä mahdollisuudesta Martin Pakosin tarkka rannelaukaus päätti illan lukemin 3-2 ja Jokerit sai yhden pisteen matkaansa. Ensimmäisessä erässä jätimme kiekkoja vähän väärin paikkoihin ja vastustaja pääsi hyvin vastaiskuihin. Mitä pidemmälle peli eteni, sitä enemmän saimme hallinnan itsellemme. Meillä oli paikkoja ratkaista peli, mutta ei siihen pystytty. Päävalmentaja Lauri Marjamäki summasi. Paransimme kahdessa viimeisessä erässä ja meillä oli riittävästi paikkoja voittaa. Peli nyt ei käynyt niin, mutta on turha jäädä märehtimään tätä tulosta tai tehdä siitä liian isoja johtopäätöksiä. Seuraava peli tulee nopeasti ja keskitymme siihen, sanoa Jokereiden ensimmäinen osuman tehnyt Joensuu. Ja viiden ottelun kierto jatkuu Sarttita Raktoria vastaan. Joo. Ei ihan parasta Jokeria nähty tossa, mutta siinä tota on nyt sitten pelillisesti on ihan hyvä. Hyvä on tosta piste ainakin ja sen enempää sit siitä ja tuohon lyhyt analyysi ja tota katsotaan sitten seuraavan pelin, että tota miten siinä käy sitten. Moi.